Mitäs Tommi Evilälle kuuluu tänään? Kiitos, erittäin hyvin pyyhkii, että tuossa tuli ihan hyvä reeni sipastua ja tehtyä valmistelut huomiseen tiukkaan hyppytreeniin. Kevättä rinnassa ja odotellaan oikeastaan, että saa lähteä niin kuin joutsen etelään tuossa Finskin sinisin siivin kohta Portugaliin. Että kaikki on mennyt ihan kivasti. Koska kisakausi on suunniteltu aloitettavaksi? No, joko toukokuun lopussa tai kesäkuun alussa, että se on vielä vähän kahden vaiheella. Että kun mennään, otettiin uutena kokeiluna, kun tarvitsee aina välillä vähän virkistystä, niin mennään vuoristoon reenaan pariksi viikoksi. Portugalin kautta mennään Espanjan vuoristoon ja näin, niin riippuu sitten, että kuinka siihen sattuisi osua joku hyvä kisa siinä touko-kesäkuun vaihteessa. Niin, mutta viimeistään sitten Timanttiliigassa Oslossa ja sitten ehdottomasti Tampereen eliittikisa 18.6. Siitä se rumba taas pyörähtää käyntiin. Okay. No mennään teemaan eli tapaturmiin ja niiden ennaltaehkäisyyn. Eli tapaturmat ja vammat on osa urheilijan ja aktiivisen liikkujan elämää ja sanonnan mukaan urheilijahan ei tervettä päivää näe tai sen voi ehkä kääntää niinkin päin, että rapatessa roiskuu. Roiskuuko, mitä mieltä oot? No kyllä se valitettavasti ainakin sen on itse huomannut, että tälle huipputasolle kun tulee, niin siellä on riskejä aina, pitää koittaa minimoida, mutta niitä kaikkia ei voida poistaa. Että siitä kun kone, eli elimistö on viritettynä äärimmille, niin siinä on kuin ihan pieni virhe, niin saa aikaan sen, että se koko rattaisto voi lennähtää sieltä pihalle. Että toki niin kuin nuorempana niin se muistaa aina, että sitä saattoi mennä vaan hallille ja vetästä piikkarit jalkaa, alkaa urku auki, repii satasen vetoa ja muuta vastaavaa. Mutta nyt sitten kun on tullut lisää lihasmassaa ja semmoista, mikä vaatii lämmittämistä ja ikääkin kun tulee, niin ei se enää niin yksinkertaista, että kyllä tarkkana saa olla, mutta ei se silti mitään tarkoita, että aina pitää roiskua. Että kyllä se on vaan niin kuin useimmiten sitten niin valmisteluiden puutetta, että jos niin käy, mutta se mahdollisuus on olemassa. Onko sulle henkilökohtaisesti käynyt näitä loukkaantumisia tai tapaturmia kuinka paljon ja miten sä oot niistä toipunut? No on ollut kyllä ja voisi sanoa jopa, että ehkä valitettavan paljonkin, että kyynärpää on murtunut 12-vuotiaana keihää heitossa ja mitä kaikkea 13-vuotiaana meni ensimmäisen kerran takareisiä ja muuta. Että arpikudosta on elimistössä ihan kiitettävästi. Ja se on taas semmoista, mitä niin kuin täytyy koko ajan huomioida erilaisilla harjoitteilla, lihashuollon kautta ja muuta vastaavaa. Että paljon on vammoja, mutta sitten taas toisaalta panostamalla siihen lihashuoltoon, huoltavaa harjoitteluun ja muuhun, niin ne on saatu pysyä aika hyvin kuosissa. Että viimeiset pari vuotta on mennyt aika lailla tosi kivasti, että mitään isompaa ei ole ollut. Että muutama leikkaus on alla ja näin, mutta se vaan, että kun kovilla ominaisuuksilla mennään, niin välillä saattaa vähän vingahtaa ja näissä lajeissa kun vingahtaa, niin se useimmiten ei selvitä sillä, että huudetaan kylmää, vaan siinä sitten paareilla kannetaan pois. Mutta niitä tulee joillekin enemmän, joillekin vähemmän. Kommentoit, että niitä on kerran ollut ja läpi uran. Onko jotain sellaista, mitä joutuu yhä edelleen nyt tässä päivässä huomioimaan, että on jäänyt jotain jälkiä sitä arpikudosta, mitä kommentoit, tai jotain muuta ihan toiminnallista asiaa? No tämä puolen minuutin vastausikkuna taitaa olla tähän vähän liian lyhyt, mutta se voisi lähteä melkein sitä, niin kuin sitä lastenlaulusta pää, olkapää, polvet, varpaat, että joka väliltä löytyy jotain. Että yksi, mikä koko ajan vaatii jatkuvaa hoitoa, on välilevyn pullistuma, sitten siellä ne välilevyrappeuma leviää jatkuvasti. Vasen jalka on 1,5 senttiä oikeeta lyhyempi, mulla on korotus siinä, mä joudun koko ajan sitä huomioon erilaisissa harjoitteissa, yhden jalan harjoitteissa täytyy olla hirmu tarkkana, kuinka tasapaino pysyy muiden muassa. Polvi on operoitu, sen kanssa täytyy olla tarkkana, nilkka on operoitu. Kyllä niiden kanssa saa olla sillä niin kuin kieli keskellä suuta, mutta sitten täytyy taas aina muistaa se, että kun mennään suoritukseen, niin siellä ei enää saa ajatella yhtään mitään, vaan täytyy uskaltaa painaa. Miten sä saat tsempin päälle loukkaantumisen jälkeen esimerkiksi korvaavien harjoitteiden tekoon tai kuntoutumiseen? Moni kokee sen vähän tylsäksi harjoitusmuodoksi. Onko sulla siihen jotain vinkkejä? Ensinnä täytyy kysyä, että kuka teistä on päässyt lukemaan mun päiväkirjaa, kun se kyllä tuntuu itsestäkin todella pitkäveteiseltä ja vastaavaa. Kyllä se, siltä se tuntuu. Ne on erittäin karuja paikkoja siinä, kun vetästään mattoja jalkojen alta, mutta sitten taas se näyttelee automaattisesti itse niin, että missä on tehty virhe, että nyt on oppimisen paikka, että koitetaan oppia siinä, että jos on tapahtunut joku virhe, että eliminoidaan se, niin sitten ainakaan sitä samaa asiaa tapahtuu enää uudestaan. Ja sitten taas siinä itse kuntoutusprosessissa, niin se, että sen tietää, että mitä paremmin mä hoidan nyt juuri tänään tämän homman, sitä parempi lähtökohta mulla on huomenna taas jatkaa tästä.
sitä mennään niin kuin päivä kerrallaan, että kun mä hoidan hyvin tämän päivän, huominen päivä on parempi. Mä hoidan hyvin tämän harjoituksen, seuraava harjoitus on parempi. Niistä mennään ja kappas vaan, sitten ollaan taas yhtäkkiä numerolappu rinnassa ja valkoista lippua heilutellaan ja voidaan välillä jopa tuulettaakin. Että se on sitten vaan se aikajänne, niin sitten mennään päivä kerrallaan. Joo. No meidän näkemys on, että liikuntatapaturmista suurin osa voidaan ehkäistä ja tosissaan, että urheilijankin on mahdollista nähdä näitä terveitä päiviä, jotka on tosi tärkeitä sit sille omalle uralle ja kehitykselle. Mutta mikä sun mielestä nyt olisi se tärkein asia näiden liikuntatapaturmien ehkäisyn kannalta? Minkä sä nostasit esille tai onko niitä useampia asioita? Jotain nyt vähän tuossa ehkä viittasit tähän liittyen, mutta... On. Niitä on aika montakin asiaa, millä niitä voidaan ehkäistä. Että se on just niin se ennakointi, että mitä ollaan menossa tekemään. Milloin, minkälaisiin olosuhteisiin, tehdäänkö yksin, tehdäänkö porukalla. Että valmistaudutaan sitä kautta, että kun ollaan itse siellä tapahtumassa, niin ei tarvitse enää keskittyä siihen, että mitä siellä tapahtuu, vaan ollaan niin valmistauduttu siihen, että kun mennään, niin voidaan keskittyä vain olennaiseen. Toki sitten niin kuin Suomessa on vähän semmoinen työhevoskulttuuri, että mitä enemmän reenaa, se kovempi oot. Vaikka itse asiassa, kun aletaan ajattelemaan harjoittelua, niin sitä tapahtuu päivässä noin 2-4 tuntia. Niin olennaisinta on se, mitä tehdään sen ulkopuolella, koska kasvuhan tapahtuu levossa, niin kuin me kaikki tiedämme. Ja muuta vastaavaa, niin se, että siellä osataan palautua, syödä oikeanlaista ravintoa, elää niin kuin urheilun ehdoilla niin sanotusti, että tehdään ne valinnat, joskin jopa narsistisesti, mutta siinä niin kuin omaa hyvää ajatellen, niin tehdään semmoista valintoa, mikä palvelee sitä, että pystytään kehittyä muuta vastaavaa, että se on melkoinen vyyhti. Ja toki se, että urheilija ei pärjää yksin, eli siinä on se tukijoukko mukana. Nuorella se on ilman muuta perhe, mutta myös kaveripiirin tuki, että kannustaa ja on mukana siinä, että se on ihan ok, että sä et nyt lähdekään painaa mopoa autoilla yötä päivää, kun sulla on se foodisturnaus siellä Raumalla, niin se on ihan heltokee ja muuta vastaavaa, että se on aika laaja vyyhti. Se, että tässä aiemmin vähän puhuin, että niin kuin mun ei tarvitse niitä perusasioita enää niin paljon tehdä, kun mä oon tälle tasolle on päässyt, niin kyllä silti mun alkuvyöryttelyä kun katsoo ja katsoo mitä junnut tekee, niin siinä on ihan samoja elementtejä. Että niitä perusasioita vaalimalla, niin se pidetään se pohja ja niin kuin se perustakunnossa siinä, että sitten voidaan lähteä rakentamaan niin kuin terävämpää huippua. Että kyllä se perusta kannattaa olla siellä kallion päällä enemmän kuin savimaalla. Että kyllä niitä kannattaa, ne johdattaa jo yllättävän pitkälle, kun niitä tehdään oikein. Tuosta lämmittelystä vielä vähän enemmän. Kuntoilija, harrastaja tai vaikka firman liikuntatempauksessa liikkuja, niin mitä sä heille kommentoisit lämmittelystä? Miten se kannattaisi tehdä ja mikä merkitys sillä on? Kun lähdetään firma liikuntapäiviin, niin kannattaa ainakin muistaa se, että sitä urheilujuomaa kannattaa säästää sinne niin kuin loppuverittelyn jälkeen. Että se on tietysti ensimmäinen hyvä lähtökohta ja näin, mutta niin kuin maltillisesti lähteä niin kuin nousujohteisesti liikkeelle, että ei liian nopeita liikkeitä alkuun, vaan niin kuin sitä, että ja eikä mitään ylenpalttisen pitkiä venytyksiä, että siinä tehdään niin kuin usein virhe, että lihas on kuin vieteri, että jos sitä liian kauan venyttää, niin ei se palaudu enää. Että sielläkin lähdettäisiin niin hölkän kautta vähän reippaampaan juoksuun ja sitä kautta ja venytykset, sellatteita, mitä niin kuin jos ollaan vaikka menossa hyppään sitä pituutta, niin lämmitetään ne lihasryhmät, mitkä siinä on olennaisia, eli niin kuin keskivartalo. Ja sitten keskivartalosta alaspäin niin kuin kunnolla, että riippuu ihan siitä, mitä mennään tekemään, että toivottavasti siellä on asianmukaista ohjausta, että ei tarvitse itse niitä miettiä, mutta nousujohteisesti eikä missään nimessä sitä, että kun mennään futista pelaamaan, niin heti aletaan räimiin täysiä 20 ja ihmetellään, että sen jälkeen ei oikein suksi eikä pulkka luista, niin se on virhe. Joo. No, meillä on nyt 13.5. käsillä tapaturmapäivä ja teemana on liikunnan iloa vai päätöntä menoa. Millaiset terveiset sä haluaisit kertoa Suomen kansalle liikunnan ja tapaturmien tiimoilta, erityisesti näin tapaturmapäivänä? Se on täysin ilmainen vakuutus itselle, että kun jaksaa liikkua ja touhuta. Sitä kestää paljon paremmin stressiä ja ylipäätään painetta, mitä elämässä tulee, koska se on ihan saletti, että elämässä tulee hankalia paikkoja, missä niinku kysytään sulta kestokykyä ja sietokykyä, niin kyllä se hyvä fyysinen kunto palvelee myös tätä psyykkistä puolta. Kyllä se kuitenkin motivoi itseä hirveästi, että vaikka kaikessa ei voi olla hyvä, niin aina voi olla parempi. Että aina on vara kehittyä ja se motivoi hirveästi. Kiitokset sulle haastattelusta. Kiitos.